Nick Blake ja ihmeelliset. Ilmentäjien ennustus. Ankie Thomas. Kun paras kaverini JP täytti 12, vanhemmat ostivat hänelle puhelimen. Se oli super iso juttu, sillä ensinnäkin JP hukkaa aina tavaroitaan ja toiseksi hänen vanhempiensa mukaan puhelimet ovat yhteys paholaiseen. En tiennyt, että paholaisellakin on puhelin. Meidän kadulla asuva Alba McCain sai 12-vuotislahjaksi kollegepaidan, jota eräs hänen K-pop-lempibändinsä jäsen oli joskus pitänyt pimeätä, mutta ei niin pimeätä kuin se, että saa nimekseen Alabama, vaikka on kotoisin Mississippistä. Sean Cole täytti 12 ja sai mopomönkijän. Nyt hän huristelee kaduilla kaatelemassa jäteastioita. Hänen äitinsä sanoo, että sellainen poika hän on. Minä sanoin, että sellainen törppö hän on. Minun 12-vuotislahjani jätti nuo kaikki varjoonsa. Isä lupasi opettaa minut käyttämään lahjaa, jotta minusta voisi viimeinkin tulla ilmentäjä. Mutta ensin minun pitää pyydystää Hornanhurtta. Ei ole helppoa olla ihmeellinen tavisten seassa. Nick Blake tahtoisi olla mahtava ilmentäjä niin kuin isänsäkin, mutta isä ei vieläkään suostu opettamaan häntä. Saa Nick sentään häneltä 12-vuotislahjaksi Hornanhurtan, joka on tosi söpö. Sitten alkaa kuitenkin tapahtua. Nickin suosikkikirjailijan vierailu Mississippissä käynnistää käsittämättömän tapahtumaketjun. Pian isä vangitaan rikoksesta, jota Nick ei voi uskoa hänen tehneen. Nick päätyy ystäviensä kanssa seikkailuun, muun muassa maanalaiselle rautatielle ja New Orleansin pimeille kulmille. Hän oppii vihdoin lahjastaan, mutta myös kauhistuttavia asioita perheestään ja ilmentäjien maailmasta.